No niin, morjesta kaikille taas. Mä rupesin vähän jakkapuoltelemaan noita koneenkin osia. Et jos joskus saa sen hyväkuntoisen lohko ja männät jostain, niin saa näitä vaikka sit siihen pistää. Et kyllä se huomattava ero on, että kun katsoo tästä nyt, niin vasen puoli on nyt niin lasikuula puhallettu ja oikea puoli ei ole. Et kyllä aika hyvin lähtee toi kura ja paska irti tosta. Saa sitten katsoa, että maalata ne takan pitänyt tekeekin sitten vielä. Kato. No niin, vähän tota imusarjaakin tuossa puhaltelin tuolla lasilla tuo kaapissa. Että kyllä se aika paljon muuttuu, että kun katsoo, että vasen puoli on puhallettu ja oikeata puolta ei ole puhallettu vielä. Ja sama täältä takapuolellakin, että on huomattavaa eroja. Kyllä se ihan siistiksi lähtee, kun vähän viittii nähdä vaivaa, niin hyvä tulee vielä. Saadaan sitten joskus siihen moottoriin, jos semmonen löydetään. No niin, nyt ois ton verran sitten puhallettuna noita, että kaikki alumiiniosat noista, niin on nyt puhallettu sit tuolla lasimurskalla ja sitten noi metalliosat, niin ne on puhallettu hiekalla sitten, että kun oli niin pirun lujaa noin maalit kiinni joissakin näissä osissa, tuossa on vieläkin vähän, että tyviä jossain vaiheessa paremmin puhaltaa ennen kuin maalaa, että mutta tämän verran nyt saanut tässä taas aikaiseksi noita osia, että nyt katsoa sitten, että maalaako noi alumiiniosat vai kiillottaako ne vaan sitten vähän paremmin vielä. Sitä kiillotustahnaa ja mä purin sitten tän kaapi. Tää on niin kauheessa kunnossa oli jo tää lasi, että tästä ei niinku päivä läpi näy enää, että tämmönen sentin suiro alareunassa, mistä niinku näki täältä näin lasin reunasta, näki vähän läpi, että sai tiihdutettua tonne, sai puhallettua loppuun. Nyt sitten tehdään uudet noin suojakalvot noihin ja pistää takaisin lasisi paikalleen. Kaika putsata toi kaappi kokonaan ja tehdä silläkin ne vuosihuolto välillä. Sillä on niin paljon jo puhallettu tossa, että putsataan sekin kokonaan sitten. Me vuotaakin jostain vähän tuolta saumoilta ja muualta. Täällä on hiekkaa niin kuin ympäriinsä nyt ja tuo alla on. Ja käydä kaikki läpi siitä. Ja katsellaan. No niin, nyt olisi sitten kaapin tuon lasiin vaihdettu nuo suojakalvot molemmin puolin. Nyt taas sitten näkee puhallellakin tossa. Että aina huomattava ero on nyt siihen, mitä se oli se entiset ne kalvot tossa. Että ne oli molemmin puolin niin hakkaantunut ja naarmuuntunut, ettei niistä nähnyt läpi enää mitään. Nyt on hyvä taas. No niin, nyt mä pohjamaalasin sitten noin puhalletut osat tosta, että ne saa jäädä odottaa sitten pintakäsittelyä siihen, että se tehdään jossain vaiheessa sitten. Ja sitten mulle tuli posti ja tuli tommonen Joensuun moottoripajan tarra, eli Joe Mopa. Menkää kattoon sekin YouTubesta sieltä. Että se on nuorten asialla, että nuoret pääsee tekemään siellä kaiken näköisiä auto- ja mopohommiaan, että kannattaa katsoa. Täällä on nyt sitten näitä alumiiniosia, mitkä on puhallettuna, niin piilotettuna tänne. Ja tuolla on sitten venttiilikopan kansi vielä, että ei tässä nyt muuta tällä kertaa ole, että jatketaan taas joku päivä, että varmaan nyt tuossa. No huomenna nyt en kerkiä tuleen talliin, mutta sitten niin varmaan lauantaina takaisin ensi viikolla, että ottaa toi korolla pihalle ja tuoda se tänne nokkaella sitten ja sitten ruveta hioon sitä pikkuhiljaa, että kaikki rupee osat tuossa olemaan suurin piirtein jo hiekkapuhalleltuna ja pohjamaalattuna ja osa maalattunakin, että katsotaan nyt sitten, että jos kelit lämpiä niin kuin ne lupailee, niin päästään tuohon tekemään pohjatöitä sitten.
ei muuta kuin, että kiitos kun katsoitte jälleen videon ja muistakaa tilata kanava ja sit samalla tilakkaa toikin Tube Keijon kanava kans sieltä ja muistakaa toi Joensuun moottoripajankin kanava käydä kattoon sieltä. Tilaan sekin sitten. Ei muuta kuin morjens.